Luka Savela on JJK puolelta sivussa punaisen kortin takia, jonka hän otti Knistania vastaan. Kopakarfa-tiimi Jussif sitten ovat vieraita sivussa, kun Pihlajalle haetaan maalitekopaikka. Ja sieltä pallo kiertää aina Mikko Manniselle saakka. Nyt löytyy luoma sieltä keskustasta, mutta hänen siirtoonsa sinne boksiin ei löydä omia. Mutta pallon riisto tulee JJK:lta jälleen. Salon laukaus jää heppoiseksi. Ja numerolla 25. Hänelle juuri nyt tämä sivuraja annettiin. Rintamäki. Rintamäen pallo boksiin. Vesele Junior ottaa rinnalla haltuun. Laukoon, mutta se menee takakulmasta ohi. Nyt SJK Akatemialle sitten ensimmäinen hyvä paikka. Mikko Manninen löytyy sen jälkeen. Hyvä syöttö sitten jalkojen välistä. Vesele Junior toinen paikka hänelle tähän peliin, mutta hyvä katko sitten Juho Luomalta. Siihen väliin sitten tulee seuraava yritys. Nyt pikkuhiljaa sitten SJK Akatemiakin alkaa lähestyä Viljalan vartioimaa maalia. Ja kun peliä noin 25 minuuttia pelattu, niin Akatemia saa tähän ensimmäisen kulmapotkun. HJK:sta tuli. SJK-organisaation Kovatsi laittaa sinne takatulppaa kooden. Kirvesoja pallo boksiin, kiertää hyvännäköisesti, nyt käydään lailla, sieltä se menee kolmannella yrittämällä. Pallo maaliin, JJK iskee kauden ensimmäisen maalinsa ykkösessä ja siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Oliko Mikko Manninen, joka maalin iski, jos nyt oikein näin? Veikkausliigapelejä hänellä 262, ykkösen pelejä 93 ja hän on valinnut sieltä toinen maali heti samaan syssyyn. Ja Robi Saastamoinen hänkin avaa sitten maalihanat. Näin kun se ketsupipullo aukeaa, niin sieltä sitä ainetta tulee sitten rapallinen kerralla. Ja JJK johtaa 2-0. Kovatsi on nyt omalta pelipaikaltaan poissa, Oliver Gynäs. Tervaniemi. Tervaniemi lähtee haastamaan Saarikkoa. Kaksi erittäin nuorta pelaajaa vastakkain. Paanaselle toinen vetopaikka. Oikeastaan samoille jalan sijoille, mutta tämäkin, niin kuin se ensimmäinen, niin reippaasti yli maalin. Oliver Gyneskin on näitä pelaajia, jotka ovat treenanneet SJK-edustuksen kanssa, mutta vielä isompaa vastuuta ole edustuksessa tullut, kun Rintamäeltä kyllä painava laukaus lähtee. Todella hieno yritys, mutta Viljala hakee tuon pallon alakulmasta ja hän aloitti kauden tuolla SJK:n kolmosdivari joukkueessa ja siellä kaksi maalia heti ensimmäiseen peliin. Vesele Junior pienestä kulmasta hakee etu yläkulmaan, mutta yritys yli maalin. JJK:n oma kasvatti, joka kärsi pahasta olkapäävammasta tuossa viime kaudella. Nyt tulee sitten hyvän näköinen pystypallo, mutta Sirma Nosso, hyvä riisto häneltä. Kasper Baanasta vastaan, viimeiset viellykset tulevat päätuomarilta Mikko Juusolalta ja JJK ottaa ykkösessä kauden ensimmäisen voittonsa. Se ottaa kotona 3 pistettä maaleen 2-0. Mikko Manninen, Robin Saastamoinen maalin tekijöinä. JJK avaa sekä maalihanat että voittotilinsä tämän tuloksen myötä.